Tervetuloa Suomen kurssille. Tämän päivän aiheena on olla-verbi ja sen käyttö nykymuodossa. Tämä video antaa monia esimerkkejä verbin olla käytöstä esittelemään itsesi tai joku, ilmaisemaan tunteita tai persoonallisuutta, kuvailemaan asioiden luonnetta tai puhumaan ammatista. Pysy kuulolla loppuun asti, toista, tee omasi ja käytä niitä aina kun tarvitset. Ensimmäinen. Ensinnäkin lähestytään suomen kielen 6 persoonapronominia. Minä, sinä, hän, se, me, te, he, ne. Toinen. Nyt mennään keskiosaan. Olla-verbi. Nykyaika. Minä olen. Sinä olet. Hän, se on. Me olemme. Te olette. He, ne ovat. 3. Olla-verbi on verbityyppi 3 ja olla on sen perusmuoto. Mutta olisi parasta, jos muistaisit, että olla-verbin varsi on ole konjugoimaan aiheen mukaan. Tässä on yksinkertainen lauserakenne käytettäessä olla-verbiä. Aihe plus olla-verbi plus predikaatti, substantiivi, adjektiivi. 4. Olla-verbin jälkeen se voi olla esimerkiksi iät, henkilön, kaupungin, yrityksen nimi, henkilötyyppi tai ammatti yrityksessä. Esimerkki 1. Käytä olla-verbiä esitelläksesi itsesi tai joku. Olen Rio, olen kotoisin Vietnamista. Rio on 10 vuotta vanha. Rio on introvertti ja älykäs. Hän on poika ja hän on opiskelija. Rion äiti on Mimi. Mimi on myös opiskelija. Hän on kotoisin Vietnamista. Hän on sosiaalinen ja ystävällinen. Rio ja Mimi ovat vietnamilaisia. He ovat nyt Suomessa. Ystäväni ovat kotoisin Ruotsista. Heidän ystävänsä ovat kotoisin Norjasta. Ystävämme ovat eri puolilta maailmaa. Esimerkki 2. Käytä olla-verbiä ilmaisemaan tunteita tai persoonallisuutta. Minä olen iloinen, olen rehellinen ja hiljainen. Sinä olet aktiivinen ja puhelias. Olet kiitollinen. Hän on tyytyväinen. Nainen on ahkera. Mies on epäonninen. Pedro on tyytymätön. Mia on pettynyt. Me olemme vihaisia ja hämmentyneitä. Olemme kiitollisia siitä, mitä meillä on. He ovat rakastuneita. He ovat surullisia ja epävarmoja. Esimerkki 3. Käytä verbiä olla kuvaamaan asioiden luonnetta. Tänään on maanantai. Sää on kylmä. On pimeää ja lunta. Suomi on kaunis ja rauhallinen. Suomi on suosikkimaani. Suomen kurssi on haastava, mutta hauska. Suomen lippu on valkoinen ja sininen. Taivas on myös sininen ja valkoinen. Vietnamin lippu on punainen ja keltainen. Vietnam on lämmin ja aurinkoinen. Vietnam on myös kaunis, mutta liikaa melua. Vietnam ja Suomi ovat niin erilaisia. Esimerkki 4. Käytä olla-verbiä puhuaksesi ammatista. Minä olen opiskelija. Sinä olet lastenhoitaja. Hän on opettaja. Mia on professori. Hän on lääkäri. Pedro on insinööri. Pedron vaimo on toimistopäällikkö. Pedron veli on hänen pomonsa. Pedron isä on presidentti. Hänen sisko on kotiäiti. Sinä ja sinun mies olette sairaanhoijia. Te olette opiskelijoita. Te olette opettajia. Me olemme toimistojohtajia. Me olemme lastenhoitajat samassa päiväkodissa. He ovat tämän yrityksen insinöörejä. He ovat sairaanhoitajia. Esimerkki 5. Muutamia muita käyttötapauksia. Vietnam on Aasiassa. Suomi on Euroopassa. Tämä on ensimmäinen kouluni Suomessa. Tässä on asuntoni. Tässä on teidän koti. Tässä kauppakeskuksessa on paljon kauppoja. Siellä on erinomainen ja laaja puutarha. Kauppakeskus on siellä. Koulussa on monta luokkaa. Vietnamissa on paljon ihmisiä.
Vietnamissa on paljon auringonpaistetta. Suomessa on pimeää ja paljon lunta talvella. Suomessa on vähemmän ihmisiä kuin Vietnamissa. Ennen kuin lopetat tämän päivän kurssin, päätetään avainsanat. Ensimmäinen. Persoonapronomini ja olla verbi. Minä olen. Sinä olet. Hän, se on. Me olemme. Te olette. He, ne ovat. Toinen. Substantiivi, maa, alue, kansallisuus, ammatti. Vietnam, Suomi, Ruotsi, Norja, Aasia, Eurooppa. Vietnamin lippu, Suomen kurssi. Vietnamilainen, suomalainen, ruotsalainen, norjalainen. Poika, äiti, ihminen, ystävä. Maanantai, sää, talvi, auringonpaiste, lumi. Asunto, kurssi, luokka, koulu, puutarha, päiväkoti, kauppakeskus, kauppa. Opiskelija, opettaja, professori, lastenhoitaja, sairaanhoitaja, lääkäri, presidentti, johtaja, pomo, kotiäiti, insinööri. 3. Adjektiivi, väri, persoonallisuus, tunne, asioiden luonne. Valkoinen, sininen, punainen, keltainen. Iloinen, rehellinen, hiljainen, aktiivinen, puhelias, kiitollinen. Tyytyväinen, tyytymätön, ahkera, onnekas, epäonninen, pettynyt, vihainen, hämmentynyt, kiitollinen, rakastunut, surullinen, epävarma. Lämmin, kylmä, pimeä, lunta, kaunis, rauhallinen, suosikki, haastava, hauska, meluisa, erilainen. Tiedät siis, miten ja milloin käyttää tai rakentaa lausetta olla verbin nykymuodossa. Niin kauan kuin harjoittelet tai toistat. Ja opit näitä uusia sanoja tämän yksinkertaisen ohjeen perusteella. Se vastaa päivittäisten toimintojesi sujuvuutta. Ja nyt toivotan teille kaikkea sujuvaa ja onnea Suomen oppimisen matkalle. Muista jakaa ajatuksesi kommenttiosiossa. Ja seuraa minua saadaksesi lisää suomen kielen oppimista tukevia videoita. Kiitos, että opit Hoan kanssa.